Lämpimästi tervetuloa tekemään hiljaisuuden joogan rentoutus, sydämen valoa. Kristillisen joogaharjoituksen tärkeä osa on rentoutuminen. Niin kuin muutenkin elämässä, joogassa vuorottelevat tekeminen ja lepo. Joogassa kiinnitytään tähän hetkeen, jossa elämä tapahtuu. Sitä harjoitellaan kehonharjoitusten ja tietoisen rentoutumisen kautta, jossa päästetään irti kaikesta suorittamisesta ja jättäydytään kannateltavaksi. Tavoitteena loppurentoutumisissa on läsnäolon ja syvän rentoutumisen kokeminen. Tehdään syvän rentoutumisen asento. Asetu selin makuulle ja ojenna jalat alustalle pienessä haara-asennossa. Löydä tässä hyvä asento, jossa voit täysin rentoutua. Jos alaselkä jännittyy, kun pidät jalat suorina, voit tuoda jalkapohjat alustaan ja antaa polvien tukeutua toisiaan vasten. Vapauta kädet erilleen kyljistä ja käännä kämmenet ylöspäin. Sulje silmät kevyesti ja rentouta kasvot ja koko keho. Päästä irti ajattelemisesta ja kaikesta suorittamisesta. Nyt voit vain olla, kuunnella omaa hengitystä ja vointia, kokea olemassaoloa ja läsnäoloa juuri tässä hetkessä. Olet turvassa ja lepäät Jumalan kämmenellä. Olen varma siitä, etteivät kuolema, eivät enkelit, eivät henkivallat, ei mikään nykyinen, eikä mikään tuleva, eivätkä mitkään voimat, ei korkeus eikä syvyys, ei mikään luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on tullut ilmi Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Jumala, ikuinen valo, niin kuin aurinko lämmittää säteillään, niin sinun rakkautesi hoitaa ikävääni. Niin kuin kuu valaisee pimeän maiseman, niin sinun valosi tuo toivon pimeyteen. Niin kuin tähdet tuikkivat yö taivaalla, niin sinun uutta luova voimasi säteilee elämääni. Jumala, sydäntemme valo, hoida meitä hyvyydellä, tuo meille toivoa, valaise voimalla. Aamen. Havainnoi, miltä kehosi tuntuu juuri nyt. Laskeudu kokonaan alustan kannateltavaksi. Tässä voit vain olla. Olet siinä turvassa ja lepäät Jumalan sylissä. Sinulle on annettu tämä hetki juuri nyt ja voit kokea sen hengityksessäsi. Viivy hetki keskittyen hengityksen liikkeeseen kehossasi. Kokoa sitten keskittymisesi sydämen alueelle. Ajattele, että sydämelläsi on lämmin ja lempeä valo, jonka olet saanut Jumalalta lahjaksi. Se on elämän valo, Kristuksen valo. Ja voit kokea, miten tuo valo valaisee, hoitaen ja lämmittäen
koko kehoasi sisältä päin. Myös mielesi ja tunteesi. Se valaisee hyvää myös ympärillesi. Anna sydämen valon lisätä hyväksyntää itseäsi kohtaan, kuten Jumala, rakastava Isämme, sinua katsoo. Anna valon lisätä myötätuntoa myös muita ihmisiä, eläimiä ja koko luomakuntaa kohtaan. Voit antaa tuon valon jäädä vaikuttamaan itsessäsi ja elämässäsi. Löydät sen aina, kun keskityt hiljentyen sydämen alueelle. Vähitellen voit siirtää huomion sydänalueesta koko kehoon. Tulet vielä tietoisemmaksi koko kehostasi. Tunne jalkapohjat, nilkat, pohkeet, polvet, reidet, lantion alue, selkä, vatsa, rintakehä, hartiat, niska, kaula, takaraivo, kasvot ja päälaki. Koe tässä olemassaolo kokonaisena, hyväksyttynä ja rakastettuna. Käänny sitten oikealle kyljelle ja nouse rauhallisesti istumaan. Hae mahdollisimman hyvä istuma-asento. Tuo kämmenet vastakkain rintakehän edessä. Tässä asennossa kumarru kevyesti ja sulje silmät. Koe olemassaolo ja läsnäolo tässä hetkessä ja jokaisessa hengityksessä. Voit kuunnella Jumalaa sydämen hiljaisuudessa. Tässä on mahdollisuus avautua kiitollisuudelle ja rukoukselle. Nostetaan kädet kämmenet yhdessä otsalle. Ajatellaan sitä, mikä on totta ja hyvää. Lasketaan peukalot huulien päälle. Puhutaan totta ja hyvää. Ja vielä sydämen eteen. Eletään totuudessa ja hyvyydessä. Lasketaan kädet, kämmenet avattuina polvien tai jalkojen päälle. Ja avaudutaan tässä rukoukseen. Jeesus Kristus, lepään valossasi. Avaudun valollesi, joka hoitaa haavojani ja vahvistaa haaveitani. Kiitän valostasi, joka jää sisimpääni ohjaajaksi, innoittajaksi ja toivon tuojaksi. Aamen. Kiitos, että sain ohjata teille tänään tämän hiljaisuuden harjoituksen, sydämen valoa, ja kiitos omalle opettajalleni.